Yes. Taas ihmeellinen juttu tässäkin työssä, kun ensiksi olin lähdössä kotia, että ei täällä ole niinku yhtään mitään. Ja sitten muisteltiin ystävän kanssa tossa, että tässä muutama kuukausi sitten niin juteltiin, että mennään Kouvolaan, että tässä voi tulla vaikka Kouvolaan keikka, että vaikka auto jätettiin. No niin, yhtäkkiä sitten tuli Kouvolaan tuli keikka ja nyt mä pääsin sanomaan, että ei, se on niin epätodennäköistä, että niin kuin tulisi Kouvolaan keikkaa, niin juman kautta Kouvolaan. Nyt mä oon Kouvolassa. Et on se elämä ihmeellistä. Nyt mä ajan Kouvolasta kohti Porvoota ja kotiin nukkumaan ja sit viikonlopputöitä. Hyvää yötä kaikille.